humanistisen psykologian persoonallisuusteoria on tässä seuraavana. Ja nythän ne kolme tärkeintä, mitä yleensä maailmalla puhutaan, niin on sosiokognitiivinen, humanistinen ja sitten ihan Freudin psykodynaaminen teoria, psykoanalyyttinen teoria. Ne on ne kolme tämän päivän tärkeintä. Aikaisemmin oli tuo kognitiivinen persoonallisuusteoria, mutta maailmalla sosiokognitiivinen on korvannut kognitiivisen. Eli tuo pandura on mennyt ohi. Humanistinen teoria siellä terapioissa tuli jo tämä nimet Carl Rogers ja Viktor Frankl. Ja mä näytän vaan kuvat, niin se helpottaa muistamaan. Eli kun otetaan tänne Maslow ja tarvehierarkia tuosta, niin välittömästi muistetaan kuvahaun perusteella täältä, että mistä on kysymys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, se on väärin tehty, tässä se on oikein. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, no joo, ei sekään väärin ole, siinä on vähän muunneltu. Mutta tuossa lukeekin selkeästi, fysiologiset perustarpeet Maslowin tarvehierarkiassa ekana. Jos sinulla ei ole ruokaa, ei juomaa, ei mene hyvin. Ei pysty edes ajattelemaan turvallisuuttakaan, kun makaa vaan jossakin pakolaisleirillä puolikuolleena nälässä. Ei siinä osaa edes ajatella sitä, että pudottaako kohta viholliskoneet pommit tähän leirin päälle ja kuollaan, kun ei ole edes ruokaa. Sitten tulee turvallisuus. Sen takia me yritetään pitää Suomessa esimerkiksi puolustusvoimia, sen takia meillä on Suomessa lääketiede pitkällä niin, että sikainfluenssaa vastaan rokotetaan ja muutenkin näitä influenssa-aaltoja vastaan, että vanhuksillakin olisi turvallista, he eivät kuolisi niihin. Yhteenkuuluvuus tai tässä on usein ollut läheisyystermi. Eli se, että koetaan läheisyyttä, saadaan tämmöistä hellyyttä, hoivaa, rakkautta. Sitten arvostus, tämä on arvonantosana. Eli sua arvostetaan, sua kohdellaan niin, että sä oot arvokas ihminen, niin kuin oletkin. Sitten itsensä toteuttaminen, josta Maslow sanoi, että sinne ei juuri kukaan pääse, vaan hän piti sitä tosi kovana, että sinne pääsee vain jotkut Mandelat ja äiti Teresat ja Martin Luther Kingit ja Einsteinit ja John Nashit ja Maslow itse tietenkin. Varmaan lypisti itsensä tuonne. Maslowin seuraajat on sitä mieltä, että Maslow ei erehtynyt tässä, vaan tärkeämpää on matka tänne itsensä toteuttamiseen kuin sinne pääseminen. Että me pyrimme siihen. Mutta minä sanon teille. Jokainen abi tänään, kun on businesspäivä, niin jokainen teistä on miettinyt, ne jotka siihen on lähtenyt mukaan, niin on miettinyt sitä, että mitä pistää. Se on luovuutta, se on itsensä toteuttamista. Millä lailla meikkaa, mitä pistää päälle. Se on itsensä toteuttamista. Ei sitä voi ajatella niin, että se olisi jotakin äärettömän vaikeaa. Me toteutetaan itseämme. Millä lailla laitan hiukset tänään? Mitä paan päälleni tänään? Se on jo sitä. Mä väitän näin. Tai sitten se, että on olemassa tää fysiologiset perustarpeet. Mutta ajatelkaa, ihminen, jolla ei ole rakkautta, jolla on turvallinen Suomen maamme, jolla on ruokaa, vaikka ahmia, mutta jolla ei ole rakkautta, menee ja tappaa itsensä. Eli herää kysymys, olivatko nämä tärkeämpiä kuin rakkaus, läheisyys? Eli tämä hierarkia on malli, mutta ei se aina päde. Samoin psykologit ovat ottaneet esille nälkätaiteilijat. Eli henkilöt, jotka saattaa periaatteessa tehdä nälissään, niin että ei siis semmoinen flow päällä, semmoinen uppoutuminen päällä, että henkilöt maalaa, tekee suunnilleen kohta saa tiputukseen vielä, kun ei ole syönyt ollenkaan ja unohtaa kokonaan. Että tämä on semmoinen, mitä Maslow kehitteli. Sitten Rogersia katsottiin jo. Hänen encounter-ryhmiään, kohtaamisryhmiään, hänen asiakaskeskeistä terapiaan. Ja Franklinin logoterapiasta puhuttiin, eli siitä, kuinka Franklinilla on se elämän tarkoitus ja elämän sisältö ratkaisee. Ja tämä on hyvä. Siis hyvänen aika.
elämällä tulee olla sisältöä. Silloin kun sulle tulee semmoinen tilanne elämässä, että sä rupeat viikkotolkulla tuijottaa kattoa, niin silloin ei mene hyvin. Mutta siis ihan suoraan sanottuna jo pelkästään se, että jos sä viikkotolkulla pelaat jotain peliä ja oot siitä innostunut, niin sekin on paljon parempaa. Koska sulla on elämässä sisältöä. Mutta tokihan ihminen hakee siihen elämään sisältöä jollakin muulla tavalla, esimerkiksi toisista ihmisistä. Tässä humanistisessa psykologiassa perusideana on tämä, että me pyritään toteuttaa itseämme. Se tulee siltä Maslowilta. Ja sitten terapiassa tulee tämä, että arvostetaan sitä yksilöllisyyttä. Eli jokainen meistä yksilö, ainutlaatuinen. Ja sitten tämä, että meillä olisi elämässä se tarkoitus. Et nämä on kaikki semmoisia tosi tärkeitä. Ja sitten hyvin lähellä on tämä positiivisuuden korostaminen. Se kuuluu humanistiseen psykologiaan myöskin. Ja onnellisuuspsykologia on saanut vaikutteita tästä sekä kognitiivisesta psykologiasta. Ja onnellisuuspsykologiahan tarkoittaa just sitä, että elämässä tulisi pyrkiä löytämään onnellisuutta. Mutta pitää muistaa, että ei aina kaikki ole positiivista. Et vaikka me oltaisiin kuinka Panduran linjoilla siitä, että ollaan optimisteja, niin ei aina ole kaikki positiivista. Se on hirveä uutinen, kun kuulee, että joku hyvä, oikein paras ystävä tai läheinen on jäänyt auton alle ja kuollut. Tai se, että vaikka niinku siitä kerroin, että sille ystävälle niin tuli se syöpä. Kyllä ne on sellaisia uutisia, että kyllä siinä on positiivisuus kaukana ja optimismi ja onnellisuus. Et ne on rajuja juttuja. Mutta tämän mä myös sanon teille, että ikä tekee tehtävänsä. Elämän kokemukset tekee tehtävänsä. Kun puhutaan esimerkiksi nuoren kuolemasta, niin monta kertaa ajatellaan siitä, tai nuoren vakavasta sairastumisesta, niin ajatellaan, että niin kuin se on ihan hirveä asia, ja niin se onkin, kun puhutaan nuoresta. Mutta ajatelkaa, kuolema on täysin normaali asia, kun puhutaan vanhuksesta. Sen normaalimpaa asiaa elämästä ei juuri löydä. Syntymähän on ihme. Se, että me ollaan hänen edes synnytty, se on täydellinen ihme. Että juuri sellainen kuin sinä oot, on syntynyt tähän maailmaan ja kehittynyt tähän maailmaan. Se on melkoinen ihme. Kun ajatellaan sitä, että just sitten sun vanhempasikin ovat syntyneet ja niiden vanhemmat ja niiden vanhemmat. Tämä sukupolvien ketju, se on ihmeellistä asialta. Mutta se, että jos sä synnyt tänne, niin mikään ei ole niin luonnollista kuin se, että sä myös kuolet. Se näyttää olevan täysin päivänselvä asia. Kaikki muu tässä välillä on pientä ihmettä. Ja näin siis kuolema on luonnollista, mutta se onkin vanhuksille useimmille, jos kehityskriisit, Ericssonin kriisit esimerkiksi menee oikein, niin se on tosi luonnollinen asia. Siihen suhtaudutaan jopa niin, että minä joutasin jo täältä pois. Mä tiedän monta vanhusta, jotka sanoo näin. Se ei muuten poista kuoleman mysteerin pelkoa. Senkin mä tiedän. Moni vanhus pelkää sitä kuoleman hetkeä, mitä sen jälkeen on. Oli muuten maailmankatsomus mikä tahansa. Niin se on niin mysteeri, että sitä hieman pelätään. Mutta ollaan jo todettu se, kun ollaan 85 ja 90-vuotiaita, on todettu se, että nyt on niinku elämästä kyllänsä saanut. Nyt täältä joutas jo pois. Varsinkin jos on vielä jotakin sairauksia, niin moni kokee näin. Ja esimerkiksi itselläni on se kokemus, koska mä oon 2 kertaa käynyt aivoverenvuotojen takia siellä rajalla. Niin mulla on se kokemus aina ollut, että jos mä nyt kuolisin, niin mun iloisin asia on se, että mulla on ollut hyvä elämä. Että mulla ei ole ollenkaan semmoinen olo, että niinku, harmittaisi sillä lailla. Moi. Harmittaisi sillä lailla mikään. Ja sen takia siinä tulee se elämän sisältö, elämän tarkoitus. Tämähän on se tärkeä. Elikkä itse koen, että mun elämäni sisältö on ollut hyvä. Tässä tulee se Ericssonin teoria hirveän hyvin tässä. Että onko siellä se, koetaanko se, että tää on ollut, minä olen eheä, mun elämäni on ollut hyvä, vai tuleeko sinne se kuoleman pelko, se epätoivo? Että elämäni on hukkaan heitetty. Ericssonin teoria on siinä oikeastaan aika raju, se haastaa pohtimaan kovia juttuja. Sen takia niin tämä haaste on teille heitetään näin, että miettikää miten elämänne elätte. Eläkää hyvää elämää.
koska se on täysin mahdollista. Te voitte nyt suunnata sitä elämää niin miten haluatte. Ei muuta kuin pämppäätte viinaa vaan ja hurvittelette, niin ei tule kauhean hyvä elämä. Mutta kun teette toisenlaisia ratkaisuja, niin tulee hyvä elämä. Vaikka ne absoluutisti olekaan. Siis siinä, että joisin koko ajan viinaa. Siis voihan sitä olla absoluutisti niin päin, että absoluutisti siihen, että juo koko ajan viinaa ja humalassa koko ajan. Mutta tuota näin. Kognitiivinen persoonallisuusteoria. George Kellyn nimeä ei oikeastaan tarvitse edes muistaa. Jos tästä tulisi kysymys, se mainittaisi siellä ja kerrottaisi, mikä mies se on. Et se on sellainen niin harvinainen. Ylioppilaskirjoituksessa on oikeastaan aika vähän psykologiaa, joiden nimet tarvii muistaa. Mä voisin kertauskurssilla listata ne. Kognitiivinen persoonallisuusteoria juontaa juurensa siihen, että me käytämme aivojamme. Me emme ole ympäristön, emme edes perimän ohjaavia eläimiä, vaan me olemme älyämme ajattelua käyttäviä ihmisiä. Eli tämä on niinku se selkeä ero behaviorismiin, selkeä ero psykoanalyysiin, psykodynaamiseen teoriaan. Me mietitään, me pohditaan, me tehdään ratkaisuja ja me käytetään aivojamme. Eli meillä on se mitä käytetään on siis tilanteen arvioiminen. Eli me arvioimme elämämme tilanteita kognitiivisesti. Ja se on se mitä tämä korostaa. Sä teet ratkaisuja elämässäsi järkeilemällä, pohtimalla. Ja se on meidän persoonallisuuden peruspiirre. Ja toi lausehan on mulla monta kertaa ollut esillä. Eli tämä minäkokemus, myönteinen minäkäsityksen pitäminen ja tilanteiden hallinnan kokeminen. Ja sitten tähän toi skeeman. Eli periaatteessa kognitiivinen psykologia, mutta tässä nyt persoonallisuusteoriasta kysymys, niin toisen ajattelun skeemasta, eli lapsesta asti me ruvetaan rakentamaan tätä maailmankuvaa. Ympäristön vaikutusta on se, että minkälainen kuva meille rakentaa. Tämän persoonallisuusteorian mukaan meidän persoonallisuus on pitkälti minäkäsityksestä riippuvainen. Et siis siitä se riippuu, että miten sä ajattelet oman itsesi. Nimenomaan kun ajattelet oman itsesi, millainen sinä olet. Et se ei ole niinkään kiinni siitä, että kuinka niin pitkä tai pätkä sinä oot, vaan siitä, miten sä tulkitset itsesi? Kun sä katsot peiliin, mitä sä näet, mitä sä ajattelet itsestäsi? Kun sä saat kokeen, mitä sä ajattelet itsestäsi? No sitten psykodynaaminen suuntaus, Sigmund Freudia. Ja tästäkin on paljon ollut puhetta koko psykologian kursseilla, että tätä ei tarvi hirveästi edes käsitellä. Freudin psykoanalyysi on se kuuluisin suuntaus, mitä on psykologiassa edelleen, eikä taida kyllä koskaan tulla mitään, mikä rikkoo tämä. Sitten jos kehitellään joku riivotun tekoäly, niin että niin kuin Matrixissa tai muussa, niin työtetään töpseli tonne noin. Sitten jos joku psykologi kehittelee semmoisen systeemin, että voi jää älykkyyttä lisätä tai muuta vastaavaa, ottaa pilleri suuhun niin, että 100% tulee aivokapasiteetti käyttöön ja sen jälkeen niin kuin tajuaa kaiken ja muistaa kaiken, mitä on ikinä tapahtunutkaan, niin silloin se on, sitten on, se henkilö tulee kuuluisaksi. Mutta siihen asti Freud on maailman kuuluisi. Koska häntä voidaan pitää kyllä oikeasti sen psykologian varsinaisena isänä, vaikka Wilhelm Wundtia pidetäänkin siinä psykologian, tieteellisen psykologian isänä. Freudilla kaksi asiaa, perusasiaa, jotka ovat hyvät. Hänen mukaansa meidän persoonallisuus määräytyy varhaislapsuuden kokemusten perusteella. Ja varhaislapsuuden kokemukset taas määräävät sen, että mitä kaikkea painuu sinne meidän tiedostamattomaan idiin. Ja sitten se se vaikuttaa meihin ja meidän käyttäytymiseen ja meidän olemukseen ja meidän persoonallisuuteen. Eli sieltä löytyy siis se meidän mennyt historiamme. On ratkaisevan tärkeä. Varhaislapsuus. Onko sulla ollut pipokirjoja ja vähän leikkikaluja? Vai onko sulla ollut kauheasti kaikkia virikkeitä niin, että sä oot pyörällä päästä suunnilleen, kun isä ja äiti molemmat pelleilee koko ajan sun ympärillä ja heiluttelee erilaisia tavaroita ja kohta teikäläinen on suunnilleen skitsofreeni.
se ei niin vertainen. Et siis kaiken ratkaisee se varhaislapsuus. Ja tätähän se Freud sitten pyrki tutkimaan ja selvittämään omassa terapiassaan, josta nyt ei puhuta. Freudilla oli tähän teoriaan kuulu nämä kaksi perusviettiä, jotka meillä myös on. Ja huomatkaa, Freudin ajattelu tulee darwinismista. Tämä on hyvä muistaa. Eli siis se jäävuorivertaus, jota käytetään tietoinen, esitietoinen, tiedostamaton. Ego, superego ja id siellä syvällä. Niin tämä Darwin sai tämän ajatuksen, Darwinilta Freud sai tämän ajatuksen. Koska darwinismiin kuului ajattelu geologisista kerroksista. Fossiileja löytyi geologisista kerrostumista. Darwin kehitteli evoluutioteorian, jossa luonnon monimuotoisuus kehittyy varhaisesta historiasta nykyaikaan. Niin Freud kehitti teorian, jossa meidän nykyaika kehittyy historian kautta, varhaislapsuuden kautta nykyaikaan. Ja meihin muodostuu geologiset kerrostumat, jotka ovat tietoinen, tällä hetkellä mielessä ne olevat asiat, esitietoinen, muistot, jotka ovat pääsääntöisesti positiivisia muistoja, myöskin osin negatiivisia, jotka voidaan palauttaa tietoisuuteen assosiaation avulla. Ja sitten tiedostamaton, jossa taas on ne negatiiviset asiat, jotka meitä puristaa, jotka meitä ahistaa elämässä. Mutta siinä niin kuin darwinismista on tämä lähtökohta ollut Freudin teoriaan. Ja sitten hän näki siinä, että myöskin darwinismista on ikään kuin nämä vietit. Eli libido, elämänvietti, jossa seksuaalienergia on keskeisenä asiana, siis lisääntyminen. Niin kuin eläinmaailmassa. Ja sitten thanatos, kuolemanvietti, kreikan kielen sanasta, ja joka tarkoittaa kuolemaa, tuo thanatos. Eli halu säilyä elossa, aggressiivinen energia. Eli me pyritään taistelemaan olemassaolosta. Eli hän hyvin selkeästi noudattaa Darwinin linjoja tässä omassa teoriassaan. Ja kun hän noudatti Darwinin linjoja, niin tästä tuli myöskin hyvin ateistinen tästä Freudin psykoanalyysistä. Hän ei hyväksynyt Jumalaa millään tavalla. Tämä oli yksi seikka, joka johti Gustav Jungin ja Freudin välirikkoon. Koska Jungille jumalakäsitys oli tärkeä. Jungin jumalakäsitys ei ollut samalla niin kuin kristillinen, vaan hän oli viehättynyt buddhalaisuuteen ja hindulaisuuteen. Mutta hän oli sitä mieltä, että jumalausko ikään kuin periytyy ihmiskunnan kollektiivisessa eli yhteisöllisessä alitajunnassa. Ja se kuuluu meihin, osana meitä ihmisiä. Mä en ole opettanut Jungia juuri yhtään, ja kirjallisuudessa meidän oppikirjoissa Jungista on tosi vähän. Mutta hän on yksi tunnetuimpia psykologeja ollut, ja hän on muuten noussut. 80-luvulta alkoi Jungin todellinen nousu kuuluisuuteen uudelleen. Nimittäin niin sanotut tämmöiset uudet uskonnolliset ja just nämä tämmöiset vaihtoehtoiset terapialiikkeet, niin niissä Jung nostettiin korkealle, koska Jung esimerkiksi itse käytti näitä, kutsutaanko sitä mandalaksi, sitä semmoista kuviota tämmöistä näin, joka on niinku silleen, että siinä on semmoinen keskipiste, johon niinku ikään kuin katse kohdistuu, niin Jung piirsi itsekin niitä. On kyllä kuvahaku. Eli näitä. Nämähän on siis buddhalaisuudesta ja hindulaisuudesta tuttuja. Myös kun katolinen kristillisyys on käyttänyt tällaisia joskus. Eli siis niin kuin siinä on tämmöinen keskusta, joka niin kuin kerää meidän katseen tuo keskipiste tuossa. Ja nyt mä oikeastaan puhunkin tässä yhteydessä Jungista vähän, koska mä en ole siitä puhunut. Jungin nimittäin ajattelutapa oli hyvin erilaista kuin Freudilla, koska hän nosti esille justiin tämmöisiä mystisiä piirteitä. Hän oli sitä mieltä, että ei kaikki mene niin, että me ollaan niin kuin koneita tai eläimiä.
vaan että meillä todellakin on erilaista ajattelua. Siis meillä on tunteet ja meillä on joku semmoinen, ikään kuin meissä on jotain tuonpuoleisuutta meissä ihmisissä. Ja hän käytti muun muassa näitä omansa itsensä hoidossa. Hän teki jumalapatsaita, siis muovasi kivestä niitä. Ja sitten mä, oikeastaan yksi kertoo tosi hyvin, että minkälaista Jungin käyttäytyminen oli psykologina. Sitä kertoo se, kuinka eräs lääkäri lähetti Jungin luoksen naispotilaansa, joka ei tiennyt, mikä hänellä on. Hän ei ollut täydellisen ahdistuksen vallassa, tämä naispotilas. Ja lääkäri ei pystynyt mitään sille. Ja hän lähetti sen Jungin luokse. Jung kuunteli tätä naista, joka ei oikein saanut edes puhuttua mitään, että mikä hänellä on. Hän oli hirveän ahdistunut. Ja Jung ei osannut sanoa mitään. Mutta Jungin terapia ja hoito perustukin jonkinlaiseen intuitioon. Hän yhtäkkiä, Jung, samalla kun nainen oli siinä, yritti puhua, Jung ei sanonut mitään, vaan alkoi hyräilemään. Ikään kuin täältä Jungin alitajunnasta tuli vaan semmoinen, että hän alkoi hyräilemään vanhaa kehtolaulua samalla kun kuunteli. Siinä hyräili vaan jotakin. Niin kuin meillä olisi Lapiäidin kehtolaulu. Niin yhtäkkiä se nainen niin kuin ilme rupesi kirkastumaan. Ja ei se paljon puhunut mitään. Ja se päättyi siihen se terapia. Se nainen lähti pois. Mutta muutaman viikon päästä lääkäri otti Jungiin yhteyttä. Kysyi, mitä sä teit? Se nainen on ihan uusi ihminen. Että olipa fiksua lähettää hänet sinulle. Jung sanoi, että hän kuunteli sisäistä ääntä. Ja sitten mitä? Hyräili kehtolaulua. Se kolahti siihen naiseen jollakin lailla. Tällainen asia, joka vapautti siinä naisessa negatiiviset energiat ulos ja positiivista sisään. Ja Jung toimi tosi eri lailla kuin Freud. Jung ajatteli näin, että meillä on kollektiivinen alitajunta ja meillä on yksilöllinen alitajunta olemassa. Ja ne vaikuttaa, ne ovat ympäristötuotetta meissä. Ja hän puhuu myöskin arkkityypeistä. Arkkityypit oli sellaisia asioita, jotka kans on tämmöisiä kollektiivisia, eli yhteisöllisiä. Esimerkiksi aina ajatellaan niin, että äiti on hellä. Hellä äiti. Se on arkkityyppi meidän maailmassa. Äidit ovat helliä, tai niin kuin tytöt ovat kilttejä. Et sinänsä niin kuin Jungin teoriat olisi mielenkiintoista kertoa enemmänkin. Yksi, mistä nuoret on aina kiinnostuneita Jungin teoriassa, on tämä, kun Junghan kävi seuraamassa spiritistisiä istuntoja. Hän on kirjoittanut siitä kirjankin, kun hän käsittelee piilotajuntaa. Ja nyt niin usein ajatellaan, että spiritistiset istunnot ovat nuorten mielestä siis sellaisia jänniä, mielenkiintoisia, niihin kannattaisi osallistua, kokeilla yhden kerran elämässään, minkälaista olla oikeassa spiritistisessä istunnossa, missä tuolit liikkuu ja lasit liikkuu ja missä käytetään tarotkortteja ja kaikkea muuta vastaavaa ihmeellistä ja uijalautaa ja niin edelleen. Jung oli tällaisessa istunnoissa mukana ja hän oli tiedemiehenä siellä seuraamassa. Ja hän kirjoittaa kirjassaan, jonka mä oon lukenut, kokemuksensa. Ja tiedättekö, hän kirjoitti näin. Spiritistisissä istuntotilaisuuksissa ei tapahtunut yhtään mitään. Yksikään tuoli ei liikkunut, yksikään lasi ei liikkunut pöydällä. Mitään ei tapahtunut. Mutta kun minä, Jung siis, menin mittaamaan henkilöiden pulssia, lämpötiloja niiltä, jotka oli siinä istunnossa, varsinkin siltä, joka oli transsissa, joka oli yhteydessä henkimaailmaan, niin sen ihmisen ruumiin lämpötila oli laskenut huikean matalalle. Sen pulssi ei lyönyt juuri ollenkaan. Se oli psyykannut itsensä sellaiseen tilaan, että se kuvitteli näkevänsä mitä vaan,
Ja niin oli ne muutkin psyykanneet itsensä. Joukkosuggestio. Mitään ei tapahtunut. Jung teki tieteellistä tutkimusta spiritistisissä istunnoissa. Mitään ei tapahtunut. Mutta ne ihmiset, jotka sinne meni, ja jos niin sanotusti sinä menisit sinne, sä kokisit siellä niitä asioita. Todellisuudessa mitään ei tapahtunut. Tiede on todistanut sen, Jung on todistanut sen.